Oh,
Enkelten äänet saivat sielut riemuitsemaan, eikä ole maan päällä musiikkia, jota voisi verrata tähän. Kansanrunossa taivaallinen elämä musisoivat pyhimykset notkuvien pitopöytien ääressä, mutta äsken musisoivat radion sinfoniorkesterin soittajat, jotka ovat kyllä ihan lihaa ja verta. Ylikapellimestarin Sehan Ulinun johdolla lihaa ja verta hänkin, ja äskeinen teos oli Gustav Mahlerin sinfonia numero 4. Soprano soolon viimeisessä osassa lauloi 27-vuotias venäläissoprano Pelageja Kurinmaaja. Viimeisen osan teksti on kansanrunokokoelmasta Desknaben Wunderhorn, pojan ihmetorvi, ja tuolle runolle Mahler antoi nimen Das himmlische Leben, taivaallinen elämä. Paraikaa saavat suosionosoituksia soolopuhaltajat RSO:sta, nyt koko takarivi. Ja sinfonian toisessa osassa konserttimestari Petri Aarnio, joka juuri nyt nostetaan ylös, personifioi paholaista oikeastaan, sillä Mahlerin lesken Alma Mahlerin mukaan tuo toinen osa perustui Arnold Böcklinin omakuvaan, jossa piru soittaa viulua Mahlerin korvaan, ja tuossa teoksen toisessa osassahan tuo sooloviulu on viritetty tavallista korkeammalle, jotta siitä saadaan oikein kimeä ääni. Viulun virittäminen ei käy niin vain, ja sen takia Petri Aarniolla oli tuolilla edessään toinen soitin, jonka hän toisen osan ajaksi nappasi. Pelageja Kurinmaaja vierailee ensimmäistä kertaa RSO:n solistina, mutta Suomessa hän vieraili ensi kertaa jo viime kesänä Mikkelin musiikkijuhlilla. Pietarin Mariinskiteatterissa hän debytoi toukokuussa 2015. Hänen debyyttiroolinsa siellä oli Patarovan Maša. Ja hän valmistui Pietarin Rimski-Korsakov-konservatoriosta vuonna 2016. Vuodesta 2009 lähtien Kurinmaaja on voittanut lukuisia palkintoja kansainvälisissä laulukilpailuissa Venäjällä ja Italiassa. Tämän vuoden huhtikuussa hän teki Yhdysvaltain debyyttinsä St. Louisissa Rahmaninovin Kellot-kuorosinfonian sopranosolistina.